please voit sä laittaa tän, tän sitten niinku ladata tän sitten kun mä oon se nähnyt, koska jos mä puhun rovaan perästä tämmösiä juttuja, niin sit se suuttuu mulle, se ei halu nähdä mua. Me oltiin ottamassa taidekuvia tässä, että tota... Lentoaudikopteri, mikä on kuva! Uus meemi! Helikipotila. Voi ajamista vastaa kuljettaja. Voiko ajamisesta vastata joku muu kuin kuljettaja? Oi vitsi! Ledos! Ei, se on swip, se on swip! Kaveri pystyi sanomaan, että tota... Terveisiä homolta, joka on Kuopiosta kotosi. Mistä mulla on vielä tämmönen yksi juttu, niin... Jaha, ne tosiaan soitti mulle tuon kopteri, kyllä ne lip-henkilöt ajattaa suoraan noille miittisuorille. Kylään kisasin Husse. No oli tässä tämmönen Husse-senta tosiaankin. Mä löysin lisää tarroja sulle jäätteeksi. Mä voin nostaa sun tuntipalkan 2 euroa. No niin, lähettä. Tarramiehellä on ongelmia isänsä kanssa. Se syö noita. Niin, mieti kun itse ottaisit tarran, mikä on käynyt toisen ihmisen suussa. Ei sellaisia tarroja voi olla. No mieti, jos olisit mikkiä, mikä on käynyt myyntisen suussa. Ei tuo, hyi. Sun pitäis pestä tää. Lähä editoi mulle tikkari. Tää joudut leikkailemaan ihan kauheesti. Mieti, sä leikkailet kuin hallitus. Vähän. Tuossa kai turskaa. Näistä me leikkailemme. Tuo on live editti. Ei tällaisia edittejä, niin ei oo Suomessa. No niin. Lippa, ei, ei. Vitsi. Näyttäkää niille. Päivä. Päivä. Mitä te täällä teette? En tiedä. Mutta keulimme. Keulitte. Nyt ei oo myymälätuotteita antaa, mutta tarroja ois tos niinkin, että tota... Kuinka pitkä tää on tää suora? Tai mutka. Keulinta mutka. Puhdon suoraan kai tässä suoraan. Niin. Onks täällä Husseja täällä Joensuussa? Mulla on, mutta... Mä kuulin, että nää Husset on vetovehkeet. Onhan ne. Kuuluu olla kotona. Missä apikka? Mä et ymmärrä. Sitä, että tehdään laittomuuksia. Mä en oo... Siis niinku... tää on laillinen suora mutka. Suomen ainoa laillinen keulintamutka. Okay. Menee ton mutkan taakse, niin sieltä kuulemma paluuta. Kuulin semmoista juttua. Joo. Herpi sen. He kotaari. Mä tarvittan huomioon, että... Niin on. On kokemusta. Mitä? Tälläkin hetkellä... Ajatko tarvi? ...korjattavana. Noniin. Ihan Tony Place näköinen. Ei, niin se on kuulemma Tony Place. Mä sanon siellä, että se on kauhean riitama. Taas! Mene pois! Antto, varo sinä! Ampi! Tossa sun listan takan. Kyllä mä pystyn tähän. Älä avaa sitä! Meikö se pois? No niin, se on korjattu. Mihin se meni? Paljon sun outfitti maksaa? Hei, joo, hei. No niin, eli paljon sun outfitti maksaa? Aloitetaan vyöstä. Joo, tähän meen kyllä vittu lähde. Paljon sun outfitti maksaa? Aloitetaan kengistä. 2 euroa. 2 euroa. Eikö se ollut 4,95? Niin. Paljon tää lippis maksaa? Tää oli aika kallis, kun tässä on tämmönen tarve. Hei, siellä Aiksan. Se on näin. Jep. Tuommoisella mulletilla minäkin ajaisin tota. Kattokaa, kun se kattoo intensiivisesti. Ei mopoautoa voi ajaa ilman tuollaista mulletta. Kattokaa, kun se kattoo intensiivisesti. Aijaa, hei! Hei, hei, hei! Hei! Mitä sä meille näet? Pikku sulla on hienot kengät. Kiitos, ihan uudet. Oikeesti? Tää on meillekin. Mikä toi? Ei, ei, ei! Mulla on jalassa jeesit. Ne on feikit, mut ne on siistit. Mä en jaksa tätä tikkari-edittiä. Nyt oikeesti. Miksi sitä tulee savua? Mä oon täysikäinen, niin mä puhalan tämmöstä. Mä eritän sellaista hiilidioksidiin perustuvaa. On kokemusta. Hitto, kun on tätä pakkasta, niin paljon tulee savua kaikkien suusta. Sä kato keltaisen! Ui, mikä on keltaisen? Kiitos! Ei heru. Ne loppu nyt. Mitä? Muistakaa laittaa skootteri ihan sikana näitä tarroja. Tieto. Kato, kato, tää on mun lössi. Onko sulla mukana sun lössi? Sulla on pari Wunderbaumia teillä. No muutama sillä ronkkuvälillä. Ja te ootte PV-foorumi omi näitä kannattajia. Sä ainakin oot. Sä oot just kyllä. Se. Tiedätkö, mulla on yksi kaveri Jyväskylästä, niin se on, sekin on PV-poikia. Se on melkein ihan saman näköinen kuin sä. No p***kin. Onko ne kaikki PV? Älä kiroile. Sori. Kiroile. Mä joutaa editoimaan nää kaikki. Hän joutuu. Mulla lähti PV:llä vasta autokortti. Ai sulla? Juu, ihan hienosti. 3 viikkoa sitten. Ja vikki täyttäjäs tämmösen suoraan otti autokortin pois. Paljon oli lopputulos varmuusvähennyksen kanssa? 150. Oliko sulla viritetty laatikko? Mitä? Paljon meni?
Päivä meni poliisilla säteen kolme, se meni minulla oli 90. Poliisialla meni 150, mä että siinä. No kuumu. Siinä on veritetty laatikko. Ei sattuu, se oli 150. Se on varmaan rovaan perään laatikko. Nyt älä kiroile. Mä tiedän, että sua ärsyttää, mutta älä kiroile. Kiroiliks sä muuten silloin sen rovaan perään, kun sillä meni se laatikko? Joo. Oikeestaan ihan mukavaa porukka tää täällä. Pitäis tulla vähän useammin. Nyt sä puhut jo Joensuuta. Sanoinko? Joo. Sie. Niin, Aaro. Miten työ puhutte Joensuuta? Opeta mulle. Onko kaikki konsonantit kahdella, mitä ei pitäisi olla? Jos sanotte takaa, niin onko se niinku takkaa? Mut jos on niinku takka, niin sanotteko te sitten takka? Kaa! Ei vaan tän taas olla. Auta! Kumi palaa. Niin. Mut siis mulla on siinä kolaarissa peilit ja kaikki, niin jos joku poliisi ihmettelee. Mitä sä haluaisit tehdä? Maistella mikki. Et koske siihen. Elää koske. Niin se on pilalla. Tääpä saa mua automaattisesti teemme, mut ei. Se kyllä vuotaa tosta välipillistä oikeesti. Niin vuotaa. Se vaikuttaa varmaan vähän. Vitsi, nää jalankulitkat, mitä ehmetti. Minä tuun. Me oltiin ottamassa taidekuvia tässä, että ei oltais kauaa. Valokuvia taloutettiin tässä suojatien kautta. Älkää jättekö arvittaa tuohon parkkiin? Ei. Ei missään nimessä, siis kuvia otetaan tässä. Ei. Kyllä mä sen verran tiitän näitä liikennesääntöjä, että ei ihan siihen jätetä keskelle tietä. Että... Silleen, että ihmiset pääsee kulkemaan. Joo. Juu, ehdottomasti. Kyllä. Juu, juu. Ajelkaa kiltisti. Kyllä. Mitä täällä on käynyt? Juhis veti ympäri. On 300 Husaperikillä veti ympäri. Missä se nyt on? Se on tuolla takaa. Sillä on silkka. Juu. Kyllä. Ei, onks sulla? Joo, joo, kyllä on kivat nää. Varmaan tuoksuu ihan älyttömästi matka-aikana. Lasku on 56 euroa postissa. On kokemusta.